Hei! Altin tällainen videon välityksellä nopeat terveiset lähettää BA muilta pojilta, Petrihän sillä onkin, niin tänne Kreistaanin kaupungin kokoukseen. Meillä on tässä ensimmäinen vilkas päivä takana Helsingissä messuilla. Ollaan siis liikelahja ja kongressia, mikähän koremessut onkaan. Events, jotain tämmönen. Messut siis myymässä nopeat kuulumiset, koska itse päästiin livenä paikalle. Meillä on ollut hyviä asiakastapaamisia sovittuja täällä. Ollaan tavattu montaa vuosia jäädyksissä ollut asiakassuhdetta tai pakastimissa ollut, niin todella hyviä alkuja saatu ja mielestäni näiden niin asiakaskontaktien lisäksi niin erittäin hieno ollut huomata, että miten meille on kirkastunut se, että mitä me oikeastaan tehdään BA:na. Osataan paljon paremmin ehkä kuin ennen niin kertoa, että missä meistä on apua ja mistä meistä on iloa. Ja sitten mun mielestä tässä tämä meidän viihdeyrityksen, mistä tämä kuva lähti liikkeelle, niin tämä viihdeyrityksen porukka, niin tässä on hyvin löytynyt roolitukset, mikä on kenenkin vahvuus. Minusta on ollut hieno päivä. Mites Mikko, mitä sä oot oppinut tänään? Joo, samoilla linjoilla Markkasen kanssa. Että ehdottomasti niin tärkeimpiä oivalluksia on ollut se, että meidän oma niin tontti on tässä selkiintynyt hyvin ennen kaikkea muiden tämmöisten näiden tapahtumajärjestäjien osalta, mikä on se Business Arenan niche ja se vahvuus. Ja hyvin otettu vastaan. Että nämä kaikki asiakkaat, jotka meillä tänään on tavattu, niin on pitänyt näistä meidän ajatuksista ja me ollaan päästy aika syvällekin jo keskustelussa. Nämä on ihan asiakastapaamista mennyt. Varmaan semmoinen 3-5 erittäin potentiaalista kontaktia tältä päivältä. Olemme tyytyväisiä. Ja nyt tästähän me nyt sitten lähdetään Rai Ralli, eli messuillehän kuuluu pieni illanvietto. Ei ihan pieni. Ei kun pieni. Ja sitten huomenna Freshinä taas tänne myymään. Kiitos, moi!